Ollaan siirrytty nyt toi Martin kanssa tänne yläkerran ravintolakatsomoon ja sinne tulee meklarit ja täällä on normaalisti näitä istumapaikkoja ja tähän tulee niin sanottu silver lounge, eli tässä niin kun, tähän myydään seisomapaikkoja, missä voi välillä leputtaa jossain sohvalla ja käydä sitten syömässä nopeasti pöydässä tuossa normiravintolassa. Tässä on sitten seisovan pöydän ruuat tarjolla ja tähän voi mennä syömään nopeasti ja istuu ehkä 15 minuuttia siinä ja antaa tilaa muille, eli se on niin kuin sellainen non-stop-mesta niin kuin näille halvan lipun ostajille, jos ei ole ostanut varsinaista ravintolapaikkaa. Niin nyt me jatketaan Martin kanssa aiheesta sitten kuvat ja videot. Terve taas. Terve. No niin, eihän niitä vielä ollut videota vissiin kuin vajaasta 30 varsasta, mutta niin, oliko siellä jotain herkkuja? Mä oon vaativainen ja picky, niin kuin sanotaan englanniksi, että mä vaadin hirveästi ennen kuin mä tykkään tosi paljon, että paljon tavallisia, keskinkertaisia, normaaleja pikkujuoksia, hevosia, hyvin pidettyjä, hyvin kasvatettuja muuten, mutta sellaista, niin kuin, miksi mä sanoisin, mikä oikein sattuu silmään, että tässä vasta juoksia, niin kuin vaikka joskus toi sämpylä oli tai niin kuin esimerkiksi 2 vuotta sitten oli se minkä mikä sen nimi nyt oli, toi Zeussin, mikä muuten maksoi 1250 ja toi maksoi 2500 kai toi sämpylä aikanaan. Niin ne oli molemmat niin kuin ikäluokan huutokaupan niin kuin parhaita varsoja, ne maksoi vähän, että hinta ja laatu ei lähelläkään aina kohtaa, kun ostaa huutokaupasta, että 1000 ja 2 ja 3 sä voit saada ikäluokkahevosen ja hyvin usein 20 ja 30 000 sä et saa ikäluokkahevosta. Mun kokemuksen mukaan ja tietysti sen näyttää huutokaupan myös vanha historia niin kaualta, kuinka kauan huutokauppa nyt on ollut, onko se ollut 40 vuotta vai? No jos tarkoitat tätä Starinitan järjestämään, niin vuodesta 97 vuodesta, eli tulee ensi vuonna 30 vuotta. Ja se ottaa mukaan vielä sen minkä toi hevoselmista tai kasvattajien yhdistys piti, mikä vieläkin on tässä osa omistajana. Niin no se on 97 on se, siitä mä laskin sen just. Se on, ne ensimmäiset vuodet oli kasvattajien yhdistyksen, mutta sama Starinitta. Nehän ostettiin 2004 vai 2005 silloin enemmistö. Joo. Yksi yksilö ratkaisee yhtä paljon kuin suku. Kasvattaja ratkaisee tosi paljon. Ja sitten se, että miten isä ja emä sopivat toisilleen, on tärkeämpää kuin se, että isä on maailman paras. Jos ostaa maailman parhaasta isästä olevan varsan, niin se usein on arvaton, jos se emä on sellainen liikkeeltään ja yksilöltään ja suvultaan, ettei se sovi siihen isään. Eli tärkeämpää on se, että isä ja emä ja emälinja ja isälinja sopivat toisilleen ja kertaukset on oikein, kuin se, että isä olisi se maailman paras siitosori tänä päivänä. Onko tämä hyvin selitetty? Joo. Miten katsoitko sä yhtään Suomen hevosia, mutta äsken ei niitä Suomen hevosia oripuolella katsottu yhtään, mutta katsoitko niitä videoita? En katsonut ensimmäistä. Okay. 2 toi näytti toi mulle, mutta en mä ole. Pitää kysyä joltain taitavammalla sitten kuin minä, kun katselee Suomen hevosia. Että kun mä näen raveissa Suomen hevosia, mä katson aina nollasarjat, niin aina joskus näkyy juoksia. Eilenkin oli oikeasti tosi juoksia. Hevonen nollasarjassa 8-vuotias tuolla, missä oli eilen ravit, Lapualla vai missä ne oli? Jossain. Joo, Lapualla oli. Lapualla, niin tuli 3. nollasarjassa 8-vuotias tamma, joka oli niin juoksia, että luulisi, että se juoksi ennemminkin avoimissa tammanlähdöissä kuin nollasarjassa. Se on alle 1000 rahaa ja se oli nytkin 3. Olipas juoksija hevonen. Joskus niitä näkee aina tuolla raveissa. Joo, mutta ei sitten, jos et niihin ole perehtynyt, niin turha meidän tässä sitten niitä hirveästi on läpikäydä, että minusta siellä oli kyllä mielenkiintoisen sukuisia varsoja kaiken kaikkiaan, mutta käydään se, katsotaan jos löydetään joku Suomen hevosasiantuntija, Leksa tai joku tähän kommentoimaan, niin tehdään oma video sitten siitä. Mutta jos mennään sitten näihin lämpöisiin, niin muutamiin videoihin, niin kehun nyt mielellään ne, mitä voi edes vähänkään kehua. Eli siis niin kuin, mitkä on ne sun mielestä niin kuin hyvät hevoset, vaikka ei nyt semmoista sämpylän tyylistä videoa olisi ollutkaan vielä toistaiseksi. Ensinnä pitää antaa kehut tuolle Larva Jussilalle, koska heillä hevoset on laitettu niin hienoon kuntoon ja kasvatettu niin hyvin, että he vois viedä hevosia huutokauppaan vaikka Pohjois-Amerikassa
ja silti ne hevoset näyttäisi ihan niin kuin hevosilta muiden joukossa. Pitää antaa kehut sinne, missä kehu jo on ansaittu. Heillä ei ollut nyt sellaista niin hyvää, kuin heillä on joskus joku ollut näissä videoissa. Ja nythän niitä ei ollut opetettukaan, niin ehkä ei nähnyt niin hyvin, mutta siellä oli yksi Ideal Tilard-varsa, mikä oli etupään liikettä lukuun ottamatta ihan hyvä. Ja sitten siellä oli yksi Propulsionin varsa, mikä oli paras propulsionilainen tässä huutokaupassa. Mitäköhän ne nyt olisi voinut olla? Katsotaan tätä myyjän tietojen mukaan, kun ei huomaa, että tätä on aidosti kuvattu tälleen extempore eikä suunniteltu, että harrastajat touhua, niin eihän meillä ole kaikkia nimiä täällä ylhäälläkään, niin sen takia tässä joudutaan pikkusen säätämään. Mutta Ideal Tilardistahan meillä on täällä huutokaupassa 4 muistaakseni varsaa, ja jos katsotaan niiden numerot, niin siinä on 21, 36, 37 ja 44. Joo, se oli toi 44, 44 on takana 44 mikä osasi ravata. No niin, Tinafar ja Grain on emänä Ilvilaatioon ja Zora Kemp toisena emänä. Kun Ilvilaakio emänisä ja Ideal Tilard isä, niin sehän tarkoittaa sitä, että molemmilta puolilta tulee sellainen matala hiihtävä etujalan liike, mikä ei ole mun suosikki. Ja ehkä tälle tammalle, jos löytyisi sellainen ori, millä olisi pyörivä etujalan liike ja hiukan muita rakenneasioita, niin sopisi paremmin. Tässä oli, niin kuin, tämä osasi ravata tämä hevonen, tämä numero 44. Sitten tuli propulsionilainen, niin katsotaan mikä se voisi olla. Tässä on 50, 43, 42. Jos löytyisi nopsaan se oikein, ei se ole sekään. Eli se on 32. Stone Capes hevonen, tämä Cameo Credit, mikä on tuon Crepematchin veli, niin vaikka Propulsion ei ole mun suosikki oreja eikä paras ori Suomessa edes, niin tämä hevonen voisi tulla propulsionlainen juoksija Suomeen, tämä Stone Capes Beyonds. Siitä voisi tulla proppanilaisista juoksija. Okei. Joo, siis puhtaasti videon perusteella. Kyllä. Vielä hevosen pitää osata olla hyvä rakenteinen ja sitten olla oikea luonne ja sitten ei valokuvasta, vaan muuten vielä nähdään, että se on myös hyvä rakenteinen. Muistaakseni mikä se oli se Lewis Eiläinen, mistä videosta vähän tykkäsit? Se oli Lewis Eiläinen oli siitä. Täällä on Ulla Kempistä 1. Ranska, se oli Love You emästä. Tässä on ainakin tämmöinen Gina Eile emänä. Love You, no niin, se on numero 35. Joo, niin se niinku, musta oli niinku, siinä oli jotain vielä ihan asiallista, kun hän näkee sen luonnossa, että se ei ole pieni ja muuta. Siinä on kyllä toi Trip of the Lifetime ja Tourims tuolla 3. ja 4. emä, millä on hirveitä lahjoja niillä hevosilla, mutta melkein järjestää joka hevosella on sitten ongelmia kurkun kanssa. Jos olisi Amerikan huutokaupassa, niin joku eläinlääkäri kävisi skouppaamassa tätä hevosen kurkun ennen kuin ostaja ostaisi sen. Ja jos kurkku on hyvä, niin ostaisi sen ilman muuta. Okei. Oliko mikään muu? Ainakin sen Kempin varsan kuvat sä kehuit. Niin, joo, kuvat, sitä se tykkäsi. Näitä, mitkä on mielenkiintoisimpina isinä, niin niistähän ei ollut videoita vielä. Eli Gugu Gaga ja toi. Tostahan oli video tietysti tuosta Nad al-Shebalaisesta, joka on ihan top 3 huutokauppavideo, että etupään liike voisi olla hiukan erilainen, mutta siinä oli hevosessa niin kuin syttyä ja vauhtia ja rytmiä ja tällaista boogia, että numero 65. Niin. Oliko se mistä oli se lyhyt video? Joo, se vauhdikas, että... Et siinä oli sellaista ravia vähän sen, mitä saisi olla. Ja se ehkä on sellainen, mikä mulle pisti silmään. Ja niin kuin sanottu, niin puolet tai vähän yli puolet on vielä niin, että niillä on videoita ollutkaan, että olisi nähnyt mitään. Joo, niitä tulee nyt lähipäivinä, kannattaa seurata. Tänähän on tarkoitus Traveraan saada huutokauppa auki ja pääsee huutamaan ennakkoon nyt sitten tästä maanantaista lähtien, varmaan illempaan menee, niin sinne lisätään koko ajan sitten niitä videoita ja kuvia, kun kasvatteelta ne tulee varmaan tässä lähipäivinä hyvinkin reippaassa vauhdissa. Ja niin kuin huomaat, niin mä en omista hevosista sanonut yhtään mitään. Että se lienee reilumpaa, ettei tässä mainosta niitä, että siellä on pari sellaista, mistä tulee mahdollisesti hyvällä todennäköisellä ikäluokkahevonenkin, mutta
en mä mainitse tässä, koska en käytä väärin hyväksi sinun haastatteluasi. No joo, niin kuin sanottiin alkuun, niin tässä saa suodattaa, että kyllä saa omiakin kehua, mutta sitten ihmiset miettii, että onko samaa mieltä vai ei. Että ainut mistä en tykkää, saat sanoa tästä mitä haluat, en sanoja suumpista, mutta en ruveta haukkumaan tässä mielellään ihan hirveästi kenenkään hevosia, se ei ole kivaa puuhaa se. Eikä kyllä sen sijaan ole huonon näköisiä hevosia näkynytkään. Oliko vielä joku muu hyvä video Se, tai mikä kuva? suvullisesti on ehkä kiinnostavin huutokauppahevonen kaikista, niin siitä ei näkynyt, tai mä en nähnyt ainakaan vielä mitään muuta, vaan tämä numero 54, niin se on niin kuin suvultaan mun mielestä huutokaupan ykköshevonen. Joo, mutta mennään niihin sukuhommiin vielä kolmannessa videossa. Joo, Niin, Ridley Express, Arctic Madonna. Kun sä kysyit, onko vielä jotain muuta. Niin video tai kuvaa. Kun siitä ei ollut, niin se on ihan reilua, että kun mainittiin Nadal-Shevalainen, niin tämä Ridley Expressillä, niin ne on ne mulle mielenkiintoisimmat isäorit tässä huutokaupassa. Kolmantena tietysti toi QQ Gaga. Niin ne on ne 3 mielenkiintoista isäoria huutokaupassa. Ja tämä Arctic Madonnan Ridley Expressiläinen, niin en ihmettelisi suvun perusteella, jos se olisi se huutokaupan niin kallein varsa, mutta sen pitää myös olla hyvä yksilö ja osata ravata. Sitä en ole nähnyt. Mutta tästä me jatketaan nyt kolmannessa videossa, ketkä haluaa kuunnella, niin lisää kuulette ehkä tästä hevosesta ja muistakin niin suvuista, niin lopetetaan tämä ja siirrytään kolmanteen kuvauspaikkaan.